Me Toasilla katsomme aina eteenpäin ja rakennamme tulevaisuuden kestävää opiskelija-asumista. Opiskelijalla on monenlaisia paineita ja kiireitä, ja siksi haluamme helpottaa opiskelijan arkea. Strategiamme ytimessä on realistinen positiivisuus. Olemme vastuullinen suunnannäyttäjä sekä luotettava ja turvallinen kumppani. Olemme osaava yhteisö ja isosta koostamme huolimatta helposti lähestyttäviä. Teemme työtämme suurella sydämellä, kunnianhimoisesti, mutta pilke silmäkulmassa. Meille opiskelija on aina keskiössä. Luomme sujuvat puitteet, joissa arki toimii ja opiskelija voi keskittyä olennaiseen. Haluamme tehdä työmme niin hyvin, että opiskelija viihtyy ja jää Tampereelle myös opiskelujen jälkeen. Toas, tulevaisuuden kestävää opiskelija-asumista.